Showman Playboy. Moi vaan kaikille, mun nimi on Jaakko Parkkali. Tänään ollaan taas menossa autokaistalle. Lähdetään hakemaan vähän hampurilaisia. Mäkkärin koko menuun maistelu sai jätti menestyksen. Kiitos paljon siitä kaikille. Ja tänään mennään sitten Heseen. Tämäkään ei ole kaupallinen yhteistyö, vaan mennään ihan vain omaksi iloksi maistelemaan näitä hampurilaisia. Ei muuta kuin rullata autokaistalle, joka itse asiassa on tyhjä. Täällä ei ole yhtään ketään tällä hetkellä, mutta sehän ei meitä haittaa. Morjesta, mikä meininki? Siinä on valmiina kehäluostiusta ja tupajuusta. Okei, no mä voin ottaa myös ne, mutta mä haluaisin ottaa koko menuun kaikki hampurilaiset. Elikkä kaikki hampurilaisia, mitä teillä on, niin yksi. Oletko Jaakko Parkkali? Sama mies. YouTubesta tuttu. Myös syksyllä TV:stä. Ootsä nähnyt sen mun Mäkki-video? Joo. Kyllä. Hei, saaks mä arvata, minkä väriset silmät sulla on? Joo, ootko mä seuraa sen luukulle, niin mä rupean tekemään niitä hampurilaisia. Mitä? Ai, jos mä seuraan sen luukulle, niin mä rupean tekemään niitä hampurilaisia sulle. Mut miten se sun silmät? Se sun... näet siinä kassalla sitten. Ai, mä näen ne kassalla. Okei. Okay. Käy sekin. Otas gluteenitonta. Ei, kun mä haluun nimenomaan, kuten mä puhuisin aikaisemmissakin videossa, niin mä haluun siis kaikki hampurilaiset vaan niin kuin sellaisina kuin ne yleensäkin saa. Mulla ei siis sulle ole mitään asiaa, mä puhun tän Moilasenkaan mieleen. Mä laitan tän ikkunan kiinni siksi aikaa. Se oli äppä! Taas on rapinaa tässä. Oho, nyt on pakko kyllä ihan laittaa takapenkille näin. Ajetaan, kuulkaa, meidän omalle pihlaja kadulle ja sen jälkeen mennään meitsin kämpille safkaamaan. No niin, ja nyt on hampurilaiset meidän edessä tällä hetkellä. Kiitos vielä henkilökunnalle, että laittoi meille nämä paperilaput tänne, niin kun Hesen näissä seteissä ei lue, mitä nämä on, paitsi vähän ehkä saattaa tuosta väristä tunnistaa, niin näistä mä tunnistan, että mikä hampurilainen on kyseessä. Meillähän Mäkki-videossa tosissaan ollut näitä rappeja, mutta tähän videoon me kuitenkin otettiin, koska hampurilaisia Hesessä on ehkä pikkasen vähemmän kuin Mäkissä, tai no en mä nyt tiedä aika saman verran tässä on, mutta lässytykset sikseen ja ei muuta kuin siihen hetkeen, mitä kaikki on venannut, nimittäin ensimmäisen hampurilaisen maistamiseen. Rymin liikkeelle, nimittäin ensimmäinen hampurilainen meillä on megahampurilainen. Tää megahampurilainenkin näyttää tosi niinku tiiviiltä paketilta. Tää ei ainakaan niinku liikaa levii tähän käteen. Tää on oikein kunnon lätty, paitsi nyt on muuten oikeesti pakko haukata ennen kuin tää oikeesti levii. Päivän ensimmäinen haukku, täyttä timanttia, megahampurilainen, ottaa arvosanaksi 5/5, koska oikeesti niinku megahampurilainen yksi isoista suosikeista, toi jättitomaatti tuolla välissä ja Hesburgerin majoneesit, niin tekee tästä aivan taivaallisen. Pakko ottaa vielä toinen haukku. Ei tässä ole mitään selitettävää. Mega! I love you. Mut sen minkä huomaa niinku Hesan hampurilaisissa niin, että kädet menee aina vähän näihin majoneesiin. Koska toi jotenkin aina pursuu, tuot tulee seksikkäästi ulos ihan kun kermavahtoa kaatais rinnalle, rintalihaksille, tai ei nyt lähteekään. No joo, otetaan tää valas tästä, koska tää muodoltaa tämmönen siis tämmönen niinku limusiini. Täältähän meiltä löytyykin kebab. Hetki piti lukea, oli vähän jännännäköistä käsialaa, jopa paskempaa käsialaa kuin mulla. Anteeksi ne henkilökunnalle, että mahtavia tyyppejä, mutta käsialastella parantamisen varaa. Vitsi. No niin, elikkä mennään kebabhampurilaiseen sitten ja sehän näyttää oikein. Oikein hyvältä pikku lätyltä. Tää on sit erikoisen näköinen. Ei tää ehkä hampurilainen, tää on tämmönen niinku, tää on niinku tässä on leipää päällä. Salaattia aika vähän, täältäkin löytyy tomaatti. Tää tomaattihaippi on joku Hesen juttu mun käsittääkseni. Tuntuu, että kaikissa hampurilaisissa on aina iso tomaatti. Mutta lähdetään maistamaan. Tää voi olla sit ihan syveä tai savea. Mä en oo ikinä tämmöstä maistanutkaan. Hesessä siis kebab-pihvi. Joten ei muuta kuin let's go and turn up. Mä en tiedä, johtuuko se siitä, että meitsi on käynyt urheilemassa ennen, kun me aloitettiin kuvaa tätä videoa. Elikkä mun ruoka halutaan vielä normaalia enemmän ylhäällä. Vai mikä siinä on, mutta tää on aivan käsittämättömän hyvä. Siis täysin pöyristyttävä hampurilainen. Siis vie jalat kehon ruumiin ja jopa alapäänkin mennessä. Siis ihan käsittämätön. Vielä toinen haukku, koska pakko saada tästä ihan kaikki irti, koska tää on niinku ihan uusi tuttavuus kyllä. Arvosanaksi annan kebab-hampurilaiselle 4/5. Nyt ammutaan kovilla. Tää on niinku just sopiva. Tää on yksi kebab-pihvi riittää tähän. Kaksi olisi liikaa. Salaattia on just sopivasti. Kastiketta on sopivasti. Tää ei ole missään nimessä liian tuhti, eikä todellakaan liian kuiva. Seuraavaksi vuorossa sitten soijatortilla. Ja mun on henkilökohtaisesti pakko sanoa, että tää saa sit yllättää mut aika isosti, jos tää haluaa olla hyvä. Koska mulla ei oo niinku Hesburgerin tortilla rappi hommista. Niin ei oo ikinä jäänyt mikään semmonen ihan mega hyvä fiilis. Soijatortilla. Let's go! Joutuu oikein kitusin ottaa se. No, mä sain tästä aika lailla kaiken irti, mitä mun piti saada.
Soijatortillan arvosana 2/5. Ei tää nyt huonoa, kyllä mä tätä vedän, ei se oikein meinaa nyt purra. Ja se mikä meikäläisellä on ainakin itää tortilloa, että mä yleensä haluan, että tortillat on lämpimiä. Nyt useasti, kun mä otan vaikka Hesestä tortilla, niin se meinaa mennä kylmäksi. Älkää suuttuko mulle, mutta mulla on semmonen tunne, että se meinaa mennä kylmäksi. Tääkin oli vähän viilentynyt, vaikka ei tästä kauhean kauan ole, kun me käytiin tilaamassa. Ja muutenkin vähän myös seuraavaa tortillaa, joka meillä on kasvistortilla. Ja tää voi sit taas olla ihan fresh, joten ei muuta kuin lähdetään kasvistortillaan. Parempi! Tää täytyy tulisuutta. Todella hyvä. Potkua löytyy isosti. Nyt on niinku, nyt alkaa olla sitä, mitä tortillas pitää olla. Meksikolaisuutta. Oikein niinku tunteita ja tuoksua, mikä herättää sun fiiliksen. Se saa sut vähän varpaalle. Mun tuli heti tästä silleen, että ui, pitää perkele, mitä nyt tapahtuu. Ja tässä on sitä. Tortillas pitää olla potkua. Ja tälle tortillanne arvosanaksi 3/5. Ihan hyvä tortilla. Ihan rehellisesti. Oikeasti tätä suosittelen. Otetaan tästä oikeasta laidasta sitten. Ja mikäs meillä täältä löytyy? Meiltä löytyy jättipekoni. Eli tää on siis kaikkien nälkäisten ja muutenkin janoisten ja kaikkien himokkaiden ihmisten lemppari. Koska jättipekonihan se nimestä kuulee, että kyseessä on aikamoinen setti. Pelkäne. Sanotaanko näin, että mä tiedän minkä takia ihmiset tykkää tästä. Tää on ihan huikea. Tää on todella huikea. Tässä on niinku mulla valuu rasvaakin kädessä. Tää on oikein semmonen kunnon rasmanen setti. Mä en anna arvosanas 5/5, vaikka moni kuvittelee, kun mä aika hypeessä. Mä annan 4/5, koska tää on semmonen hampurainen, että mä tykkään tästä, mutta tää on ehkä meitsille pikkasen liian tuhti. Todella mielenkiintoinen kortti nimittäin. Meillä on kädessä tällä hetkellä Hesejuus. Ja ainahan ollaan käyty, varsinkin täällä Suomessa, ainakin täällä Lahdessa meillä päin, varsinkin nuorempia kun oltiin, niin käytiin aina sitä kamppailua, että onko se nyt Hesenjuusto vai Mäkijuusto. Hesejuustossa tää huikee majoneesi, mikä tää on sisällä, niin tekee tästä todella raikkaan. Se antaa tähän niin paljon lisää. Tää ei oo semmonen kuivajuusto. Sen takia mä annan Hesejuustolle arvosanaksi 3.5/5. Mä en oo ikin käyttänyt tuota puolta, mutta nyt mä käytän 5/5. Seuraavaksi me tullaan näkemään hampurilainen, minkä mä olisin ehkä henkilökohtaisesti halunnut jopa jättää viimeiseksi, koska tää on oikeesti yksi mun iso ennakkosuosikeista. Tää voi olla villikortti monelle ja moni ei tätä uskonut, koska vaikka Mäkkärivideossa mä halusin aina syödä vaan isoja hampurilaisia, ne oli hyviä, mutta tää on pieni hampurilainen. Hyvät naiset, toivotan tervetulleeksi tähän talk showhun, hampurilais talk showhun. Aivan käsittämättömän simppeli, pieni, komea, mukava minikana hampurilainen. Ja minikana hampurilainenhan on siis erittäin kätevä juuri siitä syystä, että tässä on helvetin pieni kana välissä ja tässä on paljon vihersalaattia, mikä tippuu tai kannattaa yleensä syödä paperin kanssa, mutta kun me kuvataan video, niin mä haluan, että koko ihana seksikäs ulkolasu näkyy. Tän ihanat kiukaat ja pikku. En sano loppu. No, joka tapauksessa mennään minikanaan. Ja sen jälkeen mä kerron, minkä takia tää on yksi mun lempisuosikeista. Minikanan hampurilainen saa arvosanaksi 5/5. Yksinkertaisesti siitä syystä, että se on pieni, simppeli, raikas ja siinä on kaikkea juuri sopivasti ja se on todella vihreä hampurilainen. Mä ehkä kuvailin vähän oudosti, mutta toi salaatti pikkukana välissä, toi on jostain syystä vaan niin hyvä. Toi on joku perlinimunkki, mitä voisi heittää 4 oikeasti vaan joka sunnuntai-ilta. I'll love you. Ruis hampurilainen välissä ilmeisesti jonkunnäköinen naudan pihvi tai joku, en oikein tiedä mikä pihvi siellä on, mutta se on sipulirengas välissä. Siinä on heitetty kaksi sipulia, siinä heitetty tommonen villikortti väliin. En taas osaa yhtään sanoa mitä on luvassa. En oo ennen maistanut heitessä ruis hampurilaista. No ei, mä en tiedä miksi mä etin lippuksen. Tää on oikeesti ihan ok. Arvosanaks mä annan 1/5. Sen takia, että mä en vaan ite henkilökohtaisesti tykkää ruissista. Ruisuokista tykkää, mut en ruissista. Hampurilaisessa. Seuraavaksi meillä on tuplajuusto. Mä en ole ikinä syönyt siis tuplajuustoa Hesessä, joten tää voi olla siis niinku, tää voi olla helvetin hyvä, koska niinku Hesen juusto on saatana hyvä, niin tää voi olla siis todella hyvä. No. Hyvä Hesburger! Nyt on sit niinku hei, nyt on tehty rohkee tuplajuusto. Nyt on jyty. Mä kuvailisin tätä niin sanotusti niin, että tää on tämmönen Sami Kuronen kautta 5. Seuraavaksi estraadille saadaan kaura, härkä, papu hampurilainen. Ja tääkin on hampurilainen, mitä mä en oo ennen syönyt. Sanotaanko näin, että nyt voi ainakin leijua kaikille
ihmisille, että mä oon syynyt kaikki hampurilaiset tuolta ja tuolta raflasta, koska tässä tulee niin paljon uusia hamppiksia. Lähdetään maistaa. Ei ole mitään ennakko-odotuksia. Oho, oho, oho. Tässä on jotenkin tosi paljon samaa megahampurilaisessa. Mä en tiedä mistä se voi johtua, mut niinku jotenkin on joku sama tossa niinku iskee sillä tavalla. Arvosanaksi 4/5. Hyvä. Tosi hyvä. Erittäin erittäin hyvä. Ei syitä arvosanalle. 4/5. Next hamburger. Kortsut pois päältä ja sieltä. Kikkeli kekkuli vekkuli esi. Kanatortilla his burgerista ja tota lähtee. Ehkä tää kanatortilla on tää kaikista perinteisin tortilla. Ja kun mä oon kuitenkin aina aika tämmönen kinkkutonnikalamies edelleenkin, kun puhutaan ruoasta, kyllä mä nykyään söin jo simpukoita, että mäkin oon kehittynyt. Mutta nää kaksi eksoottisempaa tortillaa ei lähtenyt, oli aika paskoja, en tykännyt jostain syystä, mutta tää on nyt vähän parempi. Tälle tortillalle 2/5 arvosana, että kyllä mä niinku tommosen heidän, mutta edelleenkin sen pitäisi olla tulikuuma, se on vähän ehkä mikä tossa häiritsee. Mennään tähän hampurilaiseen ja maistetaan tätä hampurilaista! Näin. Totta kai tossa tulee vähän tommonen, että mä nyt oon himasti, että sä laittanut 2 ämpylää sinne väliin, tiiätsä. Pakastepussista jauhelia piivetään semmonen niinku einespihmin. Semmonen fiilis tossa tulee, mutta 3/5 annan tavalliselle hampurilaiselle siitä syystä, että yllätti positiivisesti. Nostan arvosana ihan vaan sen takia, että se yllätti mut. Sitten päästään ehkä Hesburgerin 2 suosituimpaan hampurilaisen ainakin omassa kategoriassa yleensä, kun menen tilaamaan Hesestä, niin mä oon ehkä niitä aika suosittuja megahampurilaisen lisäksi. Nimittäin ensimmäiseksi Kana hampurilainen, joka on tässä teidän silmien edessä. Kyllä se oman nimi on se, että Hesburgeri on muutamassa hampurilaisessa, kuten nimenomaan näissä massatuotteissa, mega kerroskana onnistunut erinomaisesti, todella hyvin. Kana hampurilaisen arvosana. Mä nyt tänään ehkä vähän villillä tuulella, jos näin voidaan sanoa. Joten Jaakko Barkkali antaa arvosanaksi 5/5. Mä en edes käy Hesessä hirveän paljon, mutta nää ehkä sen takia nimenomaan nää tuntuu niin herkullisilta, mutta tänään ollaan villin tuulella. Kana hampurilainen 5/5. Ei mitään moitittavaa. Ja nimenomaan tää valahtava majoneesi, sivuilta tippuvat salaatilehdet tekevät tästä hampurilaisesta vielä enemmän kuin seksikkään, eli siis ihan niin kuin amazing, fantastic. Jokainen suomalainen ihminen tietää, mikä hampurilainen on kyseessä. Tämä hampurilainen on villittänyt meitä suomalaista kansaa kaikki nämä vuodet. Kyseessä on hampurilainen, mitä tehdään päivittäin varmaan aivan käsittämättömän paljon. Kyseessä on hampurilainen, mikä ei melkein ikinä petä. Kyseessä on, hyvät naiset ja herrat, kerros hampurilainen. Mä halusin jättää tämän viimeiseksi, koska mä tiedän, että mun katsojista varmaan niin kuin kaikki on joskus tämän kyseisen hampurilaisen syönyt, joten tämä koskettaa meitä kaikkia. Mä olen näitä hampurilaisia syönyt elämäni aikana myös erittäin monta. Ja mä annan tälle arvosanaksi 5/5. Mä en ole tätä kyseistä hampurilaista edes maistaa, koska mä tiedän, miten helvetin hyvältä se maistuu. Panakaa peukku ylös, jos tykkäsit videosta, laita video jakoon. Jos sulisikin ruokahimo, mene kommentoimaan alas ja kommentoi alas, mikä oli sun mielestä kaikista paras hampurilainen. Ruokalepo kutsuu. Mikä showman Playboy? Kattokaa tota Playboyta.